Jorma, tässä kun on koluttu tätä lappilaista yrityskenttää, niin on tullut vastaan ihan huikeita firmoja. Mutta jotenkin se bisneksen kasvattaminen tuntuu olevan aika haastavaa, vähän alalla kuin alalla. Mutta mistä se oikein johtuu? Joo, se aina melkoinen riski kasvattaa sitä yrityksen toimintaa. Ja vaikka kuinka hienoja kehitysideoita, niin aina tarvitaan rahaa ja toisaalta sitä taitavaa taloudenhallintaa. Johanna, miten tämä homma otetaan haltuun? No, jokainen yritys haluaa menestyä tavalla tai toisella. Oli se sitten suurempaa katetta, kasvua tai parempaa hyvinvointia. Me autetaan yrityksiä muuttamalla ne yrityksen talousluvut johtamisen informaatioksi. Miten se yrittäjä saa innostuun tästä ja ymmärtää se lukujen kytky sinne arkeen ja oma-alan toimintaan? Me koutsataan yrittäjiähän tässä kasvotusten näissä talousasioissa ja autetaan ymmärtämään, miten välttämättömiä nämä luvut on päätösten tekemisessä ja hallitustyöskentelyssä. Rullaavan liiketoimintaennusteen avulla yrittäjä saa luotettavan ja visuaalisen kuvan taloustilanteesta vaikka kassavirtojen riittävyyden arviointiin, investointien suunnitteluun tai rahoituslaskelmien tekoon. Näin kiteytettynä niin me autetaan yrittäjää tekemään oikeita päätöksiä oikeaan aikaan. No voiko näillä luvuilla johtaa myös ihmisläheisesti? Ehdottomasti voi. Kyllähän nykyään firmoissa ne työntekijät on usein niitä kultakimpaleita, joista on tosi tärkeää pitää kiinni. Kun meillä on käytössä näitä talouden ja johtamisen mittareita, niin on paljon helpompi antaa sitä positiivista palautetta puoli ja toisin. Se oman firman taloustilanteen syvä ymmärrys mahdollistaa myös turhien kulujen leikkaukset ja paremman riskienhallinnan. Ja näin niitä resursseja voidaan käyttää vaikkapa uusien huipputekijöiden palkkaamiseen. No miten tulevaisuudessa? Miten teidän bisnes kehittyy? Me halutaan rakentaa entistä vahvempaa kumppanuusverkostoa. Ja tulevaisuudessa meillä voisi olla myös vaikka johdon tai taloushallinnon harjoittelijan paikka auki. Eli jos bisneskehitys inspiroi, tai jos mielenkiintoa harjoittelupaikkaa, otahan yhteyttä Johannaan. Growth Factor on nyt klusteroitu.